voit olla jonkun hienon palkinnon voittaja, matkoja, koditekniikkaa, autoja. Katseet sinne postiluukkuun vaan. Jaha, Torsti. Tervetuloa. Kiitos. Sinä olet saapunut luoksemme Forssista. Ja olet ammatiltasi huoltoteknikko. Vastaa minulle, Torsti. Mikä oli Hippokrateen ammatti? Lääkäri. Se oli aivan oikea vastaus. Onnea Torstille! Marianne on saapunut luoksemme Oulusta. Oulusta koulusta. Kyllä. Ei. Ja ammatiltaan hän on opiskelija tietysti. Minä tiesin! Kun ranskalainen sanoo femme fatale, mitä hän tarkoittaa? Kohtalokas nainen. Onnea Mariannelle! Ja Risto on saapunut Kauniaisista. Ja Ripa on ammatiltaan Insinööri. Mikä on Itävallan rahayksikkö? Sillinki. Näin on. Onnea Ristolle! Ja rakkaat ihmiset, sitten me käymme itse kisaan. Käsiksi minä marssin tuonne pömpeli. Hetkinen, nyt on unohtunut jotain. Siis, jotain puuttuu. Mikä se on? Marika! Ai, ai, ai! Marika, meidän megatyttömme, tule äkkiä tänne, kun juu, juu. No niin. Marika. Kerro minulle jotain hauskaa. No, mulla olisi tässä kilpailukysymys. Aha, no annapa tänne. En anna, mä kysyn ensin. Että onko, onko Fetsi laiva? On. Ei kun hattu. Niin onkin. Hyvä juttu. Minä tiesin. Kiitoksia. Mene hus sinne numeroitten luokse. Äläkä enää ikinä kysy minulta mitään. Jaha, rakkaat kilpailijamme. Ja säännöthän ovat siis lyhyesti se, että jos te saatte sen oman ruudukkonne siellä täyteen ja ensimmäisenä soitatte numeroon 9070001541, niin te voitte voittaa hienon palkinnon, joka arvotaan tämän ohjelman lopussa. Mutta me aloitamme nyt siis ensimmäinen vaihe, nurkat. Torsti, Marianne, Risto, kädet nappuloilla. Onko kentaurilla hevosen vai kalan alaruumis? Torsti. Hevosen. Se on oikea vastaus ja siitä saa numeron 5. Mitä inkompetentti tarkoittaa? Risto. Epäpätevä. Se on oikea vastaus, Risto, ja siitä saa numeron 15. Mikä oli Jean Tannin urheilulaji? Hän voitti Jack Dempseyn. Nyrkkeily. Nyrkkeily on oikea vastaus, Torsti, ja siitä saa numeron 1. Onko se enteellinen numero? Sen me tulemme tänä iltana näkemään. Onko katamaraani lisko, vene vai ase? Marianne. Vene. Kaksirunkoinen vene. Oikein, Marianne. Hyvä. Femme Fatale avasi pelin ja saa itselleen numeron 40. Kun englantilainen puhuu Estoniasta, mitä maata hän tarkoittaa? Risto. Viroa. On oikea vastaus. Ja numero 45. Kaikki ovat avanneet pelin. Mikä oli Saksan kansallissosialismin syntykaupunki? Berliini, Wien vai München? Risto. München. On oikea vastaus. Siitä saa numeron 11. Sinulta puuttuu, Risto, enää 1. Minkä taudin kiniini parantaa? Risto. Hetkinen. Mikä? Malarian. Malaria on oikea vastaus. Siitä saa numeron 41. Ja voittaa ensimmäisen kilpailuvaiheen. Onneksi olkoon, Risto. Hetken kuluttua tuonne taululle ilmestyy upeita palkintoja, joista sinä voit valita omasi, mutta sitä ennen. Marika, nyt ei kysytä mitään, vaan nyt luetellaan numeroita. Ole hyvä. Kiitoksia. Ne ovat 1, 5, 11, 15, 40, 41 ja 45. Ja nämä ovat siis kotipelin numeroita. Ja Risto, sinun palkintosi on sähköhammasarja. Sähköhammasarja on sinun, onneksi olkoon. Ja hetken kuluttua. Suora. Väri suora nyt sitten. Minä olen siirtynyt tänne pömpelin taakse. Ja tuonne tulevat värit hetken kuluttua. Torstilla on tuo ylin rivi, Mariannella keskimmäinen ja Ristolla sitten tuo alin rivi. Ja jokainen väri pitäisi saada täyteen. Sen jälkeen kun on vastannut 5 väriin, saa henkilökohtaisen lisäkysymyksen sitten siitä. Anteeksi, 4 väriin, niin sitten saa henkilökohtaisen lisäkysymyksen siitä 5. väristä. Ja pitemmittä puhetta käydään kisaa. Risto voitti ensimmäisen vaiheen. Mikä väri? Punainen. Punainen. Megatieto. Algerian virallinen kieli on ranska, kyllä vai ei? Risto. Kyllä. Eipäs, vaan arabia. Jäähylle, Risto. Otetaan sitten tämä vihreä
väri. Megaluvut. Perustettiinko Yleisradio 1930-luvulla? Torsti. Kyllä. Ei, vaan vuonna 1926. Nyt on sinun vuorosi mennä jäähyllä. Ei mitään kuin eteenpäin, vaan sininen aihepiiri. Kenen levyllä kysyttiin? Kuka mitä häh? Yö, ratsia vai Sleepy Sleepers? Marianne. Sleepy Sleepers. Näinhän se on. Hyvä Marianne, sininen väri on sinun ja numero 25. Seuraava väri. Punainen. Punaiseen mennään takaisin. Kuka julkaisi Hakkapelitta lehtiä 1930-luvulla? Pelastusarmeija vai suojeluskunta? Risto. Suojeluskunta. On oikea vastaus. Sait itsellesi punaisen värin ja numeron 30. Seuraava väri, Risto. Vihreä. Vihreä. Megaluvut. Missä pidettiin vuoden 1988 talviolympialaiset? 28 talviolympialaiset. Ken tietää, hän painaa nappia. Ette te tiedä. Oikea vastaus on Galgarissa. Siirrytään sitten siniseen aihepiiriin. Mika Valtari kirjoitti romaanin Valtakunnan salaisuus, kyllä vai ei? Risto. Kyllä. Se oli oikea vastaus, sait sinisen värin ja numero 26 ja seuraava väri on sitten vihreä. Vihreä. Elokuvan Tuulen viemää ensi ilta oli 1950-luvulla, kyllä vai ei? Risto. Kyllä. Ei vaan 1930-luvulla vuonna 1939. Ja näin ollen sitten keltainen aihepiiri. Kuka oli Odysseuksen vaimo? Torsti. Iljas. Odysseuksen vaimo. Anteeksi, Ofelia. Ei, ei. Penelope. Penelope on oikea vastaus. Sinä menit nyt kyllä niin sanotusti pöpelikköön tässä jäähylle. Tullaanpa alkuun punaiseen väriin. Onko Manaslujoki? Marianne. On. Eipäs vaan vuori. Jäähylle. Vihreä aihepiiri. Onko täysi kulma 180 vai 360 astetta, Risto? 360. On oikea vastaus, Risto, ja siitä saa vihreän värin. Ja numeron 29. Seuraava väri. Keltainen. Lienee keltainen, näin on. Claude Debussy oli ranskalainen näyttelijä, vai oliko? Marianne. Kirjailija. Siis ei ollut näyttelijä. Ei ollut näyttelijä. No, kyllä sinä saat oikean vastauksen. Hän ei ollut myöskään kirjailija, hän oli säveltäjä. Joo, mutta hyväksytään. No, ei ollut ainakaan näyttelijä. Vastasit kysymykseen oikein. Sait itsellesi keltaisen värin ja numeron 22. Ja seuraava väri, Marianne. Vihreä. Vihreä. Montaako väriä on Puolan lipussa? Risto. Kahta. Ja ne ovat? Punainen, valkoinen. Näin on oikea vastaus. Ja sinullahan oli vihreä väri, joten nyt sinä saat henkilökohtaisen lisäkysymyksen keltaisesta väristä. Ja se kuuluu, Risto. Roger Vadim on elokuvaohjaaja, kyllä vai ei? Kyllä. Kyllä hän on. Sait itsellesi keltaisen värin ja numeron 27. Minun käsittääkseni kyllä. Ja näin ollen nyt tulee sitten tästä viidennestä aihepiiristä. Jos sinä tähän vastaat oikein, niin olet voittanut myös tämän kilpailuvaiheen. Tämä kysymys kuuluu näin. Montako kertaa Budapest on anonut olympialaisten isännyyttä ja montako kertaa se on kisoja isännöinyt? Ei yhtään kertaa. Montako kertaa se on anonut ja montako kertaa se on isännöinyt? Kuului kysymys. Se ei ole anonut kertaakaan eikä isännöinyt kertaakaan. Se on anonut 6 kertaa eikä ole saanut isännyyttä kertaakaan. Eli vastaus oli väärä. Ja punainen aihepiiri. Missä kaupungissa järjestettiin ensimmäiset hiihdon MM-kisat? Lahti vai Korttiina? Torsti. Korttiina. Eipäs vaan Lahti. Jäähyllä. Vihreä aihepiiri. Sir Winston Churchill tuli Englannin pääministeriksi. Oliko vuosi 1945? Risto. Ei ollut. Eipä ollutkaan, vaan 1940. Aivan oikea vastaus. Sait itsellesi vihreän värin. Ja näin ollen sinulle tulee jälleen henkilökohtainen kysymys tästä viidennestä aihepiiristä. Voiton mahdollisuudet, voiton avaimet käsissäsi. Risto, yhdysvaltalainen Ralph Craig osallistui 2 kertaa olympiakisoihin, vaan ei perättäisiin. Montako vuotta hänen kisaedustuksiensa välillä oli? Kolmekymmentäkuusi vuotta. 1912 Tukholmassa kultaa 100 metriä ja 200 metriä. 1948 osanotto purjehduksen louhiluokassa.
Vastaus oli siis väärä. Ja punainen aihepiiri. Pertti Salolainen on saanut suurimman äänisaaliin valtakunnallisissa vaaleissa kautta aikojen, kyllä vai ei? Marianne? Ei. Ei, se on oikea vastaus. Sait itsellesi punaisen värin ja numeron 24, nimittäin Hertta Kuusinen, joka sai yli 58 000 ääntä vuonna 1948 eduskuntavaaleissa, olisi ollut oikea vastaus. Seuraava väri, Marianne? No vihreä. No vihreä. Ja minä vuonna ihminen astui kuun kamaralle ensimmäistä kertaa? Torst. 69. On oikea vastaus, Torsti. Hyvä. Peli auki suoran osalta. Vihreä väri ja numero 16. Ja seuraava väri, Torsti. Punainen. Punainen. Oliko Akseli Airo lääkäri vai kenraali? Torsti. Kenraali. On oikea vastaus. Punainen väri ja numero, nythän se peli alkaa kulkea, 17. Hän oli Mannerheimin lähimpiä miehiä. Seuraava väri. Sininen. Sininen. Menestyskappale Kauppaopiston naiset oli Kari Peitsamon tekoa, kyllä vai ei? Risto, kyllä. Kyllähän se oli oikea vastaus. Ja nyt tulee sitten kolmas mahdollisuus yrittää tästä oranssista väristä Ristolla tämän kilpailuvaiheen voittoa. Montako arvostelutuomaria on mäkihypyssä? 5. Se on oikea vastaus, Risto. Onneksi olkoon, olet voittanut toisenkin kilpailuvaiheen. Torsti ja Marianne, älkää luovuttako. Peli on vasta alussa. Nythän vasta aletaan kisata. Sinä sait numero 28. Voitit tämän kilpailuvaiheen. Kohta voit valita itsellesi palkinnon noista kuvista, joita tulee tuonne videotaululle. Mutta sitä ennen Marika luettelee meille kotipelin numerot. Ole hyvä, Marika. Kiitoksia, Jukka-Pekka. Ja ne ovat 1, 5, 11, 15, 16, 17, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 41 ja 45. Nämä siis kotipelin numeroita. Risto, sinun palkintosi on? Isabellan luksusristeily. Isabellan luksusristeily kahdelle henkilölle. Se on sinun. Ole hyvä. Ja pienen tauon jälkeen täyskäsi. Numerosta, joka tämän vaiheen voittaa, niin se pääsee sitten megaboonukseen. Ensimmäinen kysymys, kädet nappuloilla. Missä sodassa Verdunin taistelu käytiin? Torsti. Ensimmäinen maailmansota. On oikea vastaus. Hienoa, ja siitä saa numeron 18. Millä lyhenteellä kutsutaan Eurooppaan rakennettavaa matkapuhelinverkkoa? Risto. GSM. On oikea vastaus. Group Special Mobile, sanoista lyhenne. Numero 13. Totta vai tarua? USA osti Neitsyt saaret Tanskalta. Risto. Totta. Tottahan se on. Ja siitä saa numeron 12. Oliko Kai Frank säveltäjä, muotoilija vai runoilija? Marianne. Muotoilija. Professori, muotoilija. Oikea vastaus, Marianne. Hyvä. Ja numero 21. Kuka oli Japanin edellinen keisari? Torsti. Hirohito. Hirohito. Nimenomaan. Ja numero 35. Hyvä, Torsti. Mikä on huippu-urheilija Didier Auriolin laji? Torsti. Joo, ralliautoilija. Se on ihan oikea vastaus. Siitä saa numeron 32. Kuka merkkimies kehitti niin kutsutun vetovoimateorian? Torsti. Newton. Albert Einstein. Jep, hän kehitti myös erään toisen teorian, nimittäin suhteellisen kuuluisan teorian. Jaha. Missä kaupungissa niin kutsuttu Ribbentrop-sopimus solmittiin? Moskova, Jalta vai Teheran? Ribbentrop-sopimus. Missä kaupungissa? Marianne. Jalta. Vaan Moskova. Moskovassa. Jäähylle. Minkä maan hengellinen johtaja Dalai Lama on? Risto. Tiibetin. Oikea vastaus. Ja siitä saa numeron 43. Kaikki mukana. Totta vai tarua? Yhdysvaltain presidentin George Bushin vaimon etunimi on Nancy. Marianne. Väärin. Se on tarua. Ihan oikea vastaus. Joo. Barbara on hänen nimensä ja sinä saat numeron 6. Mitä lääniä Juhani J. Kortesalmi johtaa? Risto. Mikkelin lääniä. Mikkelin lääniä. Se on oikea vastaus. Siitä saa numeron 44. Kuka oli Suomen Urheiluliiton ensimmäinen puheenjohtaja?
Myöhemmin johti isompiakin putiikkeja. Että sanoisi yhtä putiikkia varsinkin. Korkeushyppy oli hänen lajinsa. Risto. Urho Kaleva Kekkonen. Tämä on totta ja siitä saa numeron 14. Ja nyt meidän tietokoneemme ilmoittaa, että kotipeli päättyy. Ja sen vuoksi Marika luettelee kotipelin numerot. Ole hyvä, Marika. Okei, kiitos Jukka-Pekka. Ne ovat 1, 5, 6, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 35, 40, 41, 43, 44 ja 45. Kyllä se on sitten sujuvaa ja ihastuttavaa tuo numeroiden lukeminen. Niin. Jaha, me jatkamme kuitenkin täällä kisaa. Onko puolustusvoiman, kotipelihän päättyy siis nyt, että sen tiedätte siellä kotona. Mutta me jatkamme täällä. Onko puolustusvoimain komentaja entinen ilmavoimien komentaja? Risto. On. Eipäs ole. Klenberg oli amiraali eli laivaston miesiä. Mikä oli Ajatollah Khomeinin etunimi? Allah, Ruhollah vai Ali Akbar? Torsti. Ruhollah. On oikea vastaus, jolla saa numeron 19. Missä presidentti Kyösti Kallio kuoli? Jaalassa, Helsingissä vai Tukholmassa? Torsti. Jaalassa. Ei vaan Helsingissä, rautatieasemalla. Numero, ei mitään numeroa, vaan jäähylle. Minkä maan kuningatar on Sofia? Marianne. Espanjan. Se on oikea vastaus. Hyvä Marianne, kirjo on alkanut. Ja numero 9. Upposiko matkustajalaiva Lusitania ajamalla jäävuoreen? Risto. Ei uponnut. Se torpedoitiin. Kyllä. Se on täsmälleen oikea vastaus. Numero 42. Ja Megavisan voitto. 1000 markkaa rahaa. Hienoja palkintoja ilmestyy tuonne videotaululle, joista sinä sitten voit valita omasi. Sitä 1000 markkaa me käymme hetken kuluttua sitten tuhlaamaan tässä megaboonuksessa, mutta siitä hetken kuluttua. Marianne, sydämelliset kiitokset. Kiitos. Rehdistä kilpailusta, kuin myös Torsti. Se oli taistelua. Se oli sitä itseään. Ja Risto, sinun palkintosi. Matkalahjakortti. Matkalahjakortti. Aurinkoinen matka jonnekin. Kyllä. Ja hetken kuluttua megabonus. Kiva olla suosittu vai mitä? Sitä ollaan nyt hirmu rikkaita. On 3 palkintoa, 1000 markkaa rahaa. Ja nyt ruvetaan tuhlaamaan sitä 1000 markkaa. Mikä ajattelit panna panokseksi? Mä ajattelin tuhlata sen kokonaan. Kokonaan? Joo. Se on reilua. Se on miehekäs. No niin. Mutta ensin kotipelin palkinto, eikö niin? Joo. Arvotaan se. Ole hyvä, mene sinä tuonne. Minä menen tänne. Ja siellähän niitä palkintoja on. Peitetään ne numeroilla. Ne kiertävät siellä alla. Siihen päälle tulee numeroita näin. Ja nyt ne kiertävät ne palkinnot siellä alla. Me emme enää tiedä, mikä on missäkin. Ja sinun numerosi on 2. Kakkonen. Mitähän me sieltä löydämmekään? Gardajärvelle lähtee aurinkoiselle lomalle joku onnellinen suomalainen. Onnea sinulle. Pyhitään pois. Pyhitään tämä onnen ruletti pois ja pannaan sinne toiset numerot tilalle. Ja sinun tehtäväsi kaikessa lyhykäisyydessään on siis 40 sekunnin aikana aikaan saada tuonne suora joko vaakaan, pystyyn tai vinottaa vastaamalla oikein minun esittämiin kysymyksiin. Jos vastaat väärin, niin sitten täytyy aina suuntaa muuttaa. Kello alkaa käydä sillä hetkellä, kun sinä sanot ensimmäisen numeron. Oletpa hyvä. 1. Mikä maa täytti 200 vuotta vuonna 1989? Televisioitiin Suomeen. Trikolorin värit. Ranska. Oikein. Numero. 2. Kuka veisti Paavo Nurmen patsaan Helsingin olympiastadionin edustalla? Ville Valgren vai Väinö Aaltonen? Väinö Aaltonen. Oikein. Numero. 3. Astronautti Neil Armstrong oli ensimmäinen ihminen avaruudessa, kyllä vai ei? Ei. Oikein. Hän oli kuussa ensimmäinen, mutta ei avaruudessa. Numero. 4. Kuka kuuluisa muskelimies seikkaili elokuvassa Terminator? Arnold Schwarzenegger. Kolme
3000 markkaa ja nyt tulee opetus. On rikkaudesta vain pelkkää vaivaa, kun kaikki täytyy maahan kaivaa. Vain huolta huolen päälle saan, luun vuoksi suuren mehukkaan, kirjoitti Mika Valtari rikkaudesta ja onnesta. Mutta nyt ollaan nöyriä poikia, eikö niin? Nöyriä ollaan. Nöyriä ollaan. Hirmu nöyriä. Ja te, jotka haluatte osallistua täällä itse kisaan ja voittaa hienoja palkintoja, niin testatkaa taitojanne puhelinvisailussa. Ja kaikille muille katsojille ja ihmisille valtaa, rahaa ja rakkautta toivoo Jukka-Pekka. Hei hei! This may be fate. I've been searching for the Business License Bureau for hours. Came to the wrong floor. Maybe not. Why don't I take you down there? Cyril, court. Court. 4000 hevosvoimaisella instrumentaalin käyttöisellä Top Fuel Dragsterillaan olin Risto Pahapaavali Poutiainen jälleen kerran viihdyttämässä innokasta kiinnitysyleisöä. Yleisö saikin kaiken, mitä halusi. Poutiainen tärskäytti Alastaron rataennätyksen. 8 reaktio ja nyt sitten odotetaan aikaa. 5-3. Kas tässä Poutiaisen loistava tulos. Olette myös panostaneet ihan tyylikkäästi. Jonkunmoinen kuljetuskalusto on ja auto näyttää ihan... Välillä tosiaan, niin kuin, että rämmitään niin paksussa vadelmahillossa, että ei tästä tule yhtään mitään. Mutta sitten ruvettiin vaan spekuloimaan, että missä vika ja mitä pitää parantaa. Ja se rupesi pikkuhiljaa taas toimii. Nyt viimeisessä kisassa taas tuntuu niin kuin toimivan suhteen. Onnea vain kiihdytysmitalisteille. Kiitos mielenkiinnosta. Ja kausi jatkuu ensi vuonna jo toukokuussa, joten kiihtykää mukana. Poutiainen et Ylikojola on hyvissä asemissa ennen viimeistä osakilpailua. Me ollaan Euroopan mestaruuspisteissä kolmantena ja me yritetään varmistaa pronssisia tässä sarjassa. Ensi vuonna tämä laajenee 8 osakilpailun sarjaksi, josta eteläisenä ajetaan Italiassa ja Suomeenkin tulee yksi osakilpailu. Endurossa. Uutta kotimaista kautta odoteltaessa alan väki lataili akkuja meren päällä. FHRA järjesti kiihdytysväelle onnistuneen talviristeilyn, jonka yhteydessä pidettiin Miss Drag Race 1992 kilpailu. Suomen ensimmäisen drag